Arvoisa puhemies! Kiitos oikeusasiamies Jääskeläiselle hyvästä esittelystä ja edustajakollega Mäkisalo-Ropposelle erittäin hyvästä, painokkaasta puheenvuorosta, jossa oli tärkeitä aiheita esillä. Itse halusin nostaa esille nämä koronavirukseen liittyvät asiat, jotka tässä on kerätty yhteen kokonaisuuteen. Tässä on tuomioistuimen, poliisin, maanpuolustuksen, rikosseuraamusalan, mutta sitten isona kokonaisuutena tietysti omaisten yhteydenpito ikäihmisiin. Ja itse sain tämän kokea myös läheltä ja toivoisin, arvoisa hallitus, kun todennäköisesti teidän avustajakunnasta joku tämän keskustelun kuuntelee ja läpi käy, että kävisitte nämä kantelut huolellisesti läpi ja katsoisitte, että emme olisi enää seuraavan pandemian aikana siinä tilanteessa, missä me olimme nyt. Nyt pitää jokaisessa hoivakodissa saada tapaamispaikat sellaisiksi, että ei enää käy niin, että joku on elämänsä viimeiset viikot, kuukaudet yksin, erossa vaimosta, miehestä, lapsista, yksin, muistisairas, ei niiden viikkojen jälkeen, ei enää muista. Toivon, että tähän tartutaan ja tehdään nämä. Nämä koskevat tietysti myös tässä kehitysvammaisia ja montaa muuta, mutta ikäihmisten kohdalla monen elämä päättyi niin, että meidän yhteiskunta, ehkä meitä vahvoja suojataksemme, eristi nämä heikot meidän yhteiskunnasta loppuelämäkseen. Ja toivon, että näin ei kävisi enää koskaan, ja siksi toivon, että näihin toimenpiteisiin ryhdytään. Arvoisa puhemies, lopetan, kun tuossa edustaja Zyskowiczilla on puheenvuoro, ja hän toivoi, että ehtisi vielä ennen tätä puolta.